Moi! Olen Jari Sepänkumpu, voimavarakeskeinen työnohjaaja. Minulla on reilun 20 vuoden kokemus sosiaali- ja terveysalalta. Lastensuojelusta, perhesosiaalityöstä, yhdistyspuolelta sekä Kelan tukemasta lapsiperhekuntoutuksesta. Työnohjaajakokemusta minulla on reilu 5 vuotta. Pääosan ohjauksistani olen tehnyt lastensuojelussa, vammais- sekä mielenterveys- ja päihdekuntoutujien yksiköissä. Työskentelytapani perustuu rauhallisuuteen ja avoimeen kohtaamiseen. Jokainen asiakas ja yhteisö ansaitsee tulla kuulluksi ja kohdatuksi omana itsenään. Hyödynnän työssäni voimavarakeskeistä, reflektiivistä ja ratkaisukeskeistä lähestymistapaa. Näiden menetelmien avulla autan asiakkaitani tunnistamaan vahvuutensa, löytämään uusia näkökulmia ja ratkaisuja sekä saavuttamaan konkreettisia tavoitteita. Minulle on tärkeää luoda työnohjausprosessi, jossa jokainen saa riittävästi tilaa ajatustensa jäsentämiseen ja tunteidensa ilmaisemiseen. Reflektiivisyys tukee syvempää ymmärrystä työyhteisöjen ja yksilöiden tilanteista, kun taas ratkaisukeskeisyys auttaa rakentamaan selkeitä askelmerkkejä muutokseen. Voimavarakeskeisyys sitoo tämän kaiken yhteen, tuoden esille jokaisen omat ainutlaatuiset resurssit. Jos sinä tai työyhteisösi kaipaatte tukea haastaviin tilanteisiin tai kehityspolun selkiyttämiseen, olen täällä teitä varten. Ota yhteyttä, niin suunnitellaan yhdessä juuri teidän tarpeisiin sopiva työnohjausprosessi. Kiitos ajastasi. Toivottavasti tapaamme pian.